Tää on HD, tätä vetää. No niin, sitä pitää kameraa. Niin. Muuruvesi aika täynnä on. Plus laiturit. Pari venettä Liperistä ja pari venettä Kuopiosta, eli tasapainossa systeemiä. Helvitiminen tuuli oli päivällä, mutta nyt ei ole enää pahaa. Varsinkin kun päästään tänne oikealle puolelle pohjoistuuli ja tänne taakse mantereella. Ei ole yhtään pahaa. Hyvää paikkaa. Tämä on oikein siisti laiturikuvio ja tässä on huomenna aukeaa 10 tuommoinen satamakahvila ja tuolta saatiin sähköt ja tossa on loistava grillipaikka. Tuolta löytyy Kalle ja Nikivi, kukat äsken istuttamassa tuohon noihin systeemeihin, että on viehdyttävämpi olla tässä nuotiopaikalla. Ja meillä on mukana ainakin kukat. Kyllä. Ja nämä lihat on Anssin jalasta. Kyllä, ne on jäätyneet kyllä. Vuoltiin matkalla. Anssi oli sen verran jäässä, että saatiin vuoltoa, ei se hommannut mitään. Sitten käydään katsomassa tosta vielä. Tässä ihan vieressä löytyy sitten WC-tilat. WC-tilat ja sitten löytyy toi halkoliiteri, toi yksi ovi tossa. Tosi halko-osasto oli tämmöstä vanhaa puujätettä, lekkupuujätettä, mitä oli alussa. Tommosta. Mutta älyttömän siisti paikka ja rauhallinen. Sijasta kun me tultiin tänne. Jäteastiat löytyy ja voi tiputtaa kamaat sinne. Katja saatiin just mahtumaan tohon väliin, että oli aika nafti tuo tilaa tossa, mutta se onnistui kuitenkin siihen. Se oli vähän niinku just, että se mahtui siihen. Ja nyt siis ajeltiin ensimmäinen reissu ajettiin Kuopiosta tuolta Siilinjärvelle ja nyt ajettiin sitten Siilinjärveltä Riistaveelle. Täältä tehtiin miestenvaihdos ja jatkettiin Muuruveden Devar de reissu. Sitten jatketaan Juankoskelle Kastukosken sulkun kautta ja ajetaan tonne Tahkolle tonne ja en usko, että se väärinpäin mennä Nilseskävään.